In today's episode of Railers Play, can empathy be learned? And why do we struggle to connect under pressure? And how does empathy shape successful negotiations? Minä olen Peter Nyman ja isännöin Railers Playtä Suomessa. Tänään keskustelemme, miten empatia ja vuorovaikutus voivat parantaa oppimista, päätöksentekoa ja työyhteisöjen toimivuutta. Studiossa vieraanani on aivotutkija, tiedeviestiä ja yrittäjä Katri Saarikivi. Psykologian tohtorina Saarikivi on johtanut lukuisia yliopistollisia tutkimushankkeita, joissa on selvitetty muun muassa empatian ja laadukkaan vuorovaikutuksen mekanismeja erilaisissa työelämän yhteistyötilanteissa. Lisäksi hän toimii vuorovaikutusvastaavana Turun yliopiston koordinoimassa FINSKI tai FINSAI-tutkimushankkeessa. Tervetuloa, kiva saada sut studioon. Kiitos. Hei, koska me puhutaan tänään empatiasta ja vuorovaikutuksesta, niin aloitetaan semmoisella tutulla tilanteella. Eli kokous, jossa energia virtaa ja päätöksiä syntyy, mutta toisaalta me tunnetaan myös palaverit, joissa tunnelma on latistunut ja täysin päinvastainen. Niin miksi toiset kokoukset tuntuvat tehokkailta ja toiset taas täysin turhilta? Niin. No, osa syy voi olla se, että jotkut kokoukset on täysin tehottomia ja turhia. Että aika paljon mun mielestä voisi ennaltaehkäistä näitä vuorovaikutuksen ongelmia työelämässä sillä, että suunniteltaisiin vähän paremmin kokouksia. Että mietittäisiin, että keiden oikeasti tulee olla paikalla ja että kaikkien näkemystä sitten tarvitaan, jos he osallistuu palaveriin. Toinen syy siihen, että miksi välillä tökkii, saattaa olla se, että just se empatia ei toimikaan meidän välillä. Että ei saada käynnistettyä niitä vuorovaikutuksen tärkeimpiä mekanismeja. Ja mitä ihmisten välillä pitäisi tapahtua, jotta siis empatia toimisi ja niitä hyvänlaisia päätöksiä syntyisi? Siinä pitäisi käynnistyä esimerkiksi se, että heittäydytään toisen asemaan, eli tämmöinen ymmärtämisen osa-alue empatiasta, että mietitään vähän sen toisen mieltä, että mitä siellä Peterin pääkopassa nyt mahtaa tapahtua ja miksi hän näkee tämän asian tältä kantilta. Ja sitten toinen asia voi olla tämä empatiaan liittyvä tahdistuminen, että me jotenkin löydetään sama rytmi, oivalletaan, että meillä on yhteinen tavoite, että päästään jotenkin linjaan siinä aivojenkin tasolla. Eli ihan niin kuin me tehdään nyt. Niin, meillä on täydellinen aivosynkka. Hei, hyvä vuorovaikutus ei ole pelkkää sattumaa kuitenkaan, niin kuin vähän pohjusit tuossa jo, että sitäkin voi alustaa ja suunnitella. Ja tosiaan usein riippuvaista empatiasta, niin kuin sä avasit tuossa, niin mistä empatiassa sun mielestä on pohjimmiltaan kyse? Empatiasta on monenlaisia ajatuksia ihmisten päissä. Et vähän aikaa sitten juttelin erään johtohahmon kanssa tai johtajan kanssa ja hän sanoi, että nyt että on täys katastrofi, että tämä empatia-ajattelu on levinnyt meidän organisaatiossa, koska kaikista on tullut ihan kamalia nössöjä. Et aika usein ajatellaan, että empatia on sitä, että ollaan vaan tosi kilttejä toisille ja hirveässä tunteiden ristiriidassa tai vellotaan niissä tunteissa. Mutta kognitiivisen neurotieteen näkökulmasta empatia on se koneisto, joka mahdollistaa kaiken vuorovaikutuksen. Et jos mä en ymmärrä sun mieltä, jos mä en tajua sun tunteita, jos me ei tahdistuta, niin silloin on hirveän vaikea saada mitään pitoa toisiin ihmisiin. Et tietynlainen vaikutusvalta vähän niin kuin kaikkoaa. Ja näin kuin viestintän näkökulmasta kuulostaa myös tosi niin kuin resonoivalta, että tässä myös hyvässä viestinnässä on kyse. Niin, se on pakko sovittaa sen kuulijan näkökulmaan se viesti, että se oikeasti puhuttelee ja koskettaa. Tosiaan kuuntelemisen ja toisen ymmärtämisen tärkeydestä puhutaan nykyään myös paljon, mutta minkä takia se on niin vaikeaa silloin, kun paljon on pelissä ja paineet on kovat? Vaikka neuvottelussa tai ristiriitatilanteessa, onko sen takia, että se kuitenkin tulkitaan jotenkin vähän semmoiseksi ekstra luksukseksi tai puole hötöksi. Se voi olla, että jos on semmoinen ajatus empatiasta, että se on tätä tunteilua, niin eihän se nyt sitten sovi neuvottelupöytään ollenkaan. Tämmöisissä kovissa paikoissa voi olla, että stressi on niin korkealla tasolla, että sitten me ei saada käynnistettyä niitä empatiamekanismeja. Ne kuitenkin syö vähän kaistan leveyttä ja silloin ei riitä, kun on niin kuin kova meno päällä. Voi myöskin olla, että ajatellaan, että jos mä nyt ymmärrän ton toisen näkökulman, niin sit mä annan periksi. Että sit mä niin kuin myötäilen, jos mä näen sen maailman hänen näkövinkkelistään. Mutta oikeastaan se on
taktista, se on tehokasta neuvottelussa, että mä ymmärrän, että miksi sä ajattelet just tolla tavalla. Koska vasta sittenhän mä voin vaikuttaa sun ajattelutapaan, kun mä ymmärrän sen mekanismit. Niin muuten se ei ole vuorovaikutusta aidosti. Niin, että suomen kielen sana vuorovaikutus on kyllä tosi hyvä, että me vuoroin vaikutetaan toisiimme. Ja jos mulla ei ole luottamusta suhun, niin mä en anna sun vaikuttaa muhun. Tai jos sulla ei ole ymmärrystä mun ajattelusta, niin sitten ne vaikutusmahdollisuudet on aika vähäiset. Ja silloin lähtökohtaisin tilanteessa on totta kai se, että kumpikin tulee pöytään sillä asenteella, että me ei tiedetä kaikkea vielä ja niin. Tosta tyypistä me saadaan jotain hyötyä ja voidaan myös antaa tolle tyypille jotain. Toi onkin hyvin sanottu, koska se yleinen harha on se, että mä tiedän täsmälleen, minkälainen tyyppi se on. Aika usein meillä on oletuksia, jotka ei pidäkään paikkansa. Että kannattaa avoimin mielin lähteä vähän niin kuin tutkimaan, että ahaa, että tolla tavalla hän ajattelee, että oi, toi onkin tosi tärkeä arvo tälle tyypille, että miten puhuttelen häntä näiden juttujen kautta. Niin kuin muuten se menee vähän väittelymaailmaan, jossa ikään kuin kumpi on oikeassa eikä halua oppia toisilta mitään vai mitä. Niin, tai ei halua ymmärtää. Ja sitten se on hyvä rajaveto siinä, että ymmärtäminen ei ole hyväksymistä. Että ymmärryksellä sitten voi tehdä monenlaisia asioita. Hei, viime vuosina työelämä on totta kai muuttunut merkittävästi ja muuttuu edelleen. Meillä on etätyö ja digitaaliset palaverit ja sähköinen viestintä, kaikki nämä on yleistynyt. Niin tämä digitaalinen viestintä, niin miten sun mielestä se vaikuttaa, tämä tutkimusten valossa, se vaikuttaa meidän aivoihimme verrattuna ihan tämmöiseen pertsa-kasvokkaaseen viestintätilanteeseen? Joo, no tutkimusten mukaan se etäpalvelit kuormittaa aivoja enemmän kuin kasvokkain tapahtuvat. Ja osa syy voi olla se, että ne meidän empatiamekanismit ei toimi kunnolla verkon välityksellä. Eli filtteri. Siinä tulee tietynlainen este tai filtteri siihen väliin, joka vähän niin kuin vaimentaa sitä empatiaa, että meidän peilineuronit ei niin kovasti aktivoidu, meidän aivot ei tahdistu niin paljon sen verkon välityksellä kuin kasvotusten. Ja siinä voi tulla sellaista pientä tökkimistä siihen menoon. Että moni on varmaan huomannut, että etäpalavereissa tulee puhuttua toisten päälle enemmän kuin kasvokkain. Et se ihan sellainen vuorottelu keskustelussa on hankalampaa. Et se verkkovuorovaikutus vai vähän nakertaa tämmöisiä hyvän yhteistyön perusmekanismeja, joka sitten näkyy kuormituksena. Mutta se on kuitenkin meidän tosiasia ja arkea niin. Tänä päivänä. Miten maksimoisi sitten hyvän vuorovaikutuksen tällaisessa Teams-ympäristössä vaikka? Joo, no videopalaverissa kannattaa suunnitella etukäteen ja varmistua siitä, että kaikki, jotka on kutsuttu mukaan, että heillä on oikeasti joku virka siinä palaverissa, että he ei sitten ajaudu klikkailemaan sähköpostia samalla. Sitten kannattaa fasilitoida sitä keskustelua, että siinä on selkeä alku ja loppu ja keskikohta ja eri vaiheet, että ihmiset pääsee kiinnittymään siihen paremmin. Sitten voi miettiä, että mitä sellaista voitaisiin tehdä, että se vähän inhimillistäisi enemmän sitä vuorovaikutusta. Et kamerat päällä voi joskus auttaa, että tajuu, että kyllä siellä on muita ihmisiä paikalla. Sitten olisiko jotain sellaista, mitä voisi jakaa ehkä, joka auttaisi meitä synkkautumaan paremmin siinä vuorovaikutuksessa. Ja varmaan siinäkin mielessä se illuusio siitä, että ollaan niin tehokkaita, että järjestetään etäpalaverin perään, tuskin niin. Mitään taukoja edes välissä, niin ehkä... Niin. Sen alunkin voisi jotenkin pehmentää niin. Jollain small talkilla tai jollain semmoisella, joka ei ole ihan suoraa luukuttamista, koska putket Joo. Voi olla aika pitkiä sitten välillä. Kyllä, ja sitten ihmiset tarvitsevat tämmöisiä siirtymiä ja niin kun, rajoja tapahtumien välille, että tulee sellainen olo, että muistan mitä on tapahtunut, että tieto juurtuu paremmin mieleen, kun tulee tämmöisiä pieniä pysähdyksiä. Ja niinhän me toimitaan kasvokkain, että eihän me nyt suoraan mennä asiaan, että me sanotaan päivää ja otetaan kahvia ja jutellaan vähän, lämmitellään vähän ennen kuin käynnistyy se palaveri. Niin, että mitä muuten ei luontaisesti tapahdu ehkä näissä etäpalaverissa niin helposti. Niin. Hei, teknologian rooli joka tapauksessa kasvaa työelämässä koko ajan. Ja tekoäly totta kai, siitä kaikki puhuvat tällä hetkellä ja tulevat vielä pitkään varmaan puhumaan. Se vaikuttaa myös jo meidän viestintään ja vuorovaikutukseen. Ja mikä sun mielestä olisi ihmisälyn ja tekoälyn paras ja toimivin suhde? Mielestäni tämä menee jopa vähän filosofiselle tasolle tämä kysymys. Se sallittakoon. Kiva, että teknologiasta on hyötyä silloin, kun se laajentaa meidän kapasiteettia ja auttaa meitä elämään parempaa elämää ja tekemään töitä paremmin, tehokkaammin. Eli täytyy miettiä, että vaikka jotain voisi ulkoistaa tekoälylle, niin onko se semmoista ajattelua, jota me halutaan sille antaa tai jota kannattaa antaa tekoälylle. Niin kuin vaikka ymmärryksen luominen, että joku tekstin lukeminen ja sen ymmärtäminen, se voidaan ulkoistaa jollekin chatbotille, mutta kannattaako?
vai olisiko silti hyötyä siitä, että minä itse mietin, mitä tämä tarkoittaa tai teen niitä luovia tuotoksia. Eli paras suhde on sellainen, joka auttaa ihmistä voimaan paremmin, elämään parempaa elämää ja tekemään paremmin työtä. Mm. Niin tehostaa ja säästää jopa aikaa. Joku sanoi, että tekoäly on siinä mielessä hyvä, että jos se auttaa meitä toimimaan tehokkaammin tietyn materiaalin suhteen, niin se saattaa sitten auttaa antamaan meille aikaa niin kuin muunlaiselle hyvälle tuottavalle inhimilliselle tekemiselle myös. Kyllä, ja nyt olisi hyvä hetki miettiä, että mitä tällä työllä yritetään oikeasti saada aikaiseksi. Ja milloin se ihmisen panos on kaikista arvokkain. Että jos se on vaikka ihmisen kohtaaminen, toisen ihmisen kohtaaminen, asiakaspalvelu, joku tällainen, niin kuinka suuri osa siitä kannattaa ulkoistaa, vaikka se olisikin mahdollista. Niin hyvä, koska myös puhutaan siitä, että kuinka nämä työelämän niin sanotut kovat taidot siirtyvät niin sinne pehmeiden taitojen suuntaan. Sen takia, että niin teknologia hoitaa ison osan tehtävistämme jatkossa, niin, niin sen rajanveto on erittäin mielenkiintoinen myös, että millä tavalla ne pehmeiden taitojen haltuunottaminen maksimoitaisiin. Kyllä. Ja mitä ne itse asiassa ovat. Niin, että onko ne sitten enemmän tämmöisiä ihmisyyteen liittyviä taitoja, että mä tykkään ajatella, että meillä on työtä tässä maailmassa sen takia, kun meillä on ihmisiä. Eli kaikki työ lähtee liikkeelle jostain ihmisen ongelmasta tai tarpeesta. Ja mitä paremmin me ymmärretään sitä ihmistä, joka on työn ytimessä ja kohdataan hänet, niin sitä arvokkaampaa se on se työ, jota me tehdään. Et siinä mielessä täytyy jotenkin pysyä kiinni siinä ytimessä, siinä inhimillisessä ytimessä, joka työstä kyllä löytyy. Se on hyvä. Toisaalta se inhimillinen ulottuvuus siinä on siinä mielessä myös hyvä, että jos ulkoistaa liikaa tekoälylle, se riski on ehkä, että tekoäly, joka on suuri tällainen niin kuin generalisoija, niin se yleistää, tekee myös kommunikaatiosta ja asioista hyvin samankaltaisia kaikkialla. Kyllä. Niin se ehkä poistaa sitä ihmisten positiivista variaatiota. Niin, se on totta. Ja sitten joku rooli on virheilläkin esimerkiksi vuorovaikutuksessa. Että vaikka me voitaisiin suodattaa kaikki viestit jonkun chatbotin kautta, joka kuorruttaa ne kohteliaisuuksilla, niin siitä katoaa jotain aika olennaista. Virheet, niin kuin odottamattomat asiat, yllätykset, sen kaltainen luovuus, joka tekee ihmiselämästä minun mielestä aika rikasta. Niin, virheet voivat tuoda lisäarvoa. Niin, ne voi jollain tavalla. Oikeanlaiset virheet, joo. Pitää olla tarkkana. Hei, mennään takaisin vähän tuon vuorovaikutukseen, koska jotkut ihmiset tuntuvat olevan niin kuin vuorovaikutuksessa ja ihmisten välillä ylipäätään niin kuin luonnostaan hyviä. Niin onko se tämmöinen synnynnäinen taito, että sprinteriksi synnytään, vaikka sitten olympiavoittajaksi pitäisikin ehkä harjoitella, vai onko tämä kokonaan opittavissa oleva asia sun mielestä? No se on sekä että yleisesti ottaen kaikki ihmisten taidot on jollain tavalla geneettisesti määrittyviä, että meillä on perimä, joka siihen vaikuttaa, mutta empatia etenkin tarvitsee toisia ihmisiä ja sitä vuorovaikutusta ja ympäristöä kehittyäkseen kunnolla. Meillä on semmoisia ihmisiä, joilla luonnostaan vähän paremmat ihmishoksottimet kuin toisilla. Ja sitten meillä on myös ihmisiä, joita ei vaan toiset ihmiset kiinnosta. Heitä kiinnostaa ihan muut asiat tässä elämässä, että senkin pitää olla ok. Ja sekin on rikkaus omalla tavallaan. On, ja mun mielestä tämä tuo esille sitä, että työelämässä ei enää yhdet aivot riitä. Että nämä alkaa olla niin hankalia nämä ongelmat, joita me kohdataan työelämässä, että me tarvitaan sitä kollektiivista älykkyyttä. Eli yhdellä voi olla se tosi hyvät empatiataidot, että tuollain on toisella jotain muuta osaamista ja sitten kimpassa ne muodostaa sen voittavan tiimin. Mutta sanotaan, ihminen, jolla ei ole niitä empatiataitoja tai ne eivät ole niin hyviä, niin voiko hänkin kuitenkin kehittää niitä? Voi. Pitäisikö hänen kuitenkin kehittää niitä? No onko se eduksi? Varsinkin jos esimerkiksi on ihmisten kanssa paljon tekemisissä, että asiakkaiden kanssa kannattaisi muodostaa ymmärrystä, niin silloin empatiasta on hyötyä, sitä kannattaa kehittää ja sitä voi kehittää ihan niin läpi elämän. Yksi nautinnollisimmista tavoista kehittää empatiaa on kaunokirjallisuuden lukeminen, koska se vilkastuttaa mielikuvitusta ja mielikuvitus on osa sitä, miten me mentalisoidaan toisten mieliä, eli kuvitellaan, että mitä siellä mielessä tapahtuu. Muita keinoja voi olla ihan vaan se, että yrittää havainnoida toisen tunnetiloja, on vähän niin kuin herkkänä siinä tilanteessa ja miettii, että miten nyt menee, miltä hänestä tuntuu ja miten mun sanomiset siihen vaikuttaa. Et se on vähän asennekysymyskin omalla tavallaan. Se on asenne- ja kiinnostuskysymys. Ja kiinnostuksesta se empatia lähtee liikkeelle, että mä kerään kaiken tiedon vaikka sinusta, mitä mä tarvin, jotta mä sitten saan ne empatiamekanismit heräämään. Hei hyvä, työelämässä empatia yhdistetään usein niin kuin esihenkilötyöhön, johtamiseen, HR-asioihin ehkä näin. Niin toisaalta jotkut ovat sitä mieltä, että esihenkilö
ei voi olla empaattinen, koska päätöksenteko ei suju. Tämä vähän liippasi siihen, mitä puhuttiin aikaisemmin, että onko se niin kuin liikaa semmoista hempeilyä. Mutta sano vielä, mitä tiede sanoo siitä, niin millä tavalla empatia, jos se on, voisi olla niin kuin voimakas työkalu itse johtamisessa? No, tämä neurotieteen näkökulma empatiaan johtaa siihen, että se on välttämätön työkalu, jos haluaa johtaa ihmisiä. Et ilman sitä ei ole minkäänlaista vaikutusvaltaa toisiin. Et nyt on kyse siitä, että osaa kontrolloida tätä empatian kykyä ja käyttää sitä oikein johtamistyössä. Et totta kai, jos tunteet minuun tarttuu ja mä annan niiden valtoimenaan viedä mun päätöksentekoa, niin se ei ole hyvää empatian hyödyntämistä johtamisessa. Vaan pitää pystyä myös vähän toppuuttelemaan välillä, että hetkinen, nyt tässä tilanteessa on tärkeää, että otetaan tämä asia huomioon ja silloin mun ei kannata antaa liikaa sen tunteen viedä. Mutta ilman sitä, että tunteet tarttuu ja että mulla on näkymää toisten mieliin, niin on tosi vähän keinoja vaikuttaa ja esimerkiksi todeta, että näin mun päätökset vaikutti toisiin ihmisiin. Jos on hyvä nimenomaan se, että se on tietyllä tavalla tekniikkalaji, kuitenkin tunteiden hallitseminen, mutta niin kuin sanoit, niin kaikki johtaminen on kuitenkin ihmisten johtamista. Kyllä, siis mun mielestä jos johtaa ihmisiä, niin kyllä niiden ihmisten pitäisi vähän kiinnostaa. Se on hyvä pointti. Niin. Hei, empatia, siellä on pelkästään tunne, vaan siellä on myös tärkeä rooli oppimisessa esimerkiksi uuden tiedon omaksumisessa. Niin millä tavalla empatia tukee itse oppimista ja miten aivot sitten oppivat parhaiten uutta tietoa, jos miettii nykypäivän tämmöistä tosi kiivastahtista työympäristöä? Joo. Tuo näyttöä siitä, että ihminen oppii toisten kanssa paremmin kuin yksin. Ja empatia mahdollistaa sen vuorovaikutuksen. Ja mitä parempi yhteistyösuhde meillä on sen empatian myötä, sitä tehokkaammin voidaan jakaa tietoa ja oppia toisiltamme. Että kyllä se on mun mielestä, se on tässäkin sen yhteisöllisen oppimisen perusta. Se sosiaalisia empatia. Eläimiä. Just näin. Hei, tiivistetään tähän loppuun vielä tähän asti sen, niin neurotieteeseen perustuvien tapojen niin kuin pohjalta, jolla johtajat ja asiantuntijat voisivat parantaa oppimista, vuorovaikutusta ja empatiaa omissa tiimeissään, niin mitä sanoisit, mitkä olisi nämä avainasiat? No, empatian tehostamiseen minulla on tämmöinen 3T:n muistisääntö, kun tunne, tuttuus ja tahdistuminen. Eli Suomessa on hirveän hyvä sanonta, että tunneksä sen tyypin? No en mä tunne, mutta mä tiedän sen. Et yleensä vaaditaan joku yhteinen jaettu tunnekokemus, että syntyy semmoinen kunnon side. Sitten mitä enemmän tiedetään toisesta, eli se tuttuus, niin sitä tarkempia simulaatioita hänestä voidaan omassa mielessä ajaa, että se empatia, sen ymmärryspuoli, se mentalisointi sujuu paremmin. Ja sitten tahdistuminen, että jos meillä on sama tavoite, me ollaan jotenkin samassa rytmissä, samalla taajuudella, niin silloin siitä yhteistyöstä katoaa kitka. Ollaan paljon tehokkaampia. Oppimisen kannalta mä ehkä satsaisin pariin tällaiseen tehotunteeseen, koska on näyttöä siitä, että kun ihmisellä on uteliaisuus päällä, eli uteliassa mielentilassa, niin meidän aivojen oppimisrakenteet toimii tehokkaammin kuin muulloin. Eli uteliaisuus on oikeastaan oppimistila. Se on motivaattori. Se on motivaattori. Miten me saadaan ihmisessä se uteliaisuus viriämään uutta kohtaan, koska silloin hän on valmis maksamaan sen oppimisen hinnan. Sen, että se vie energiaa, se vie aikaa. Et ilman uteliaisuutta se saattaa vähän olla takkuavaa. Kyllä. Eli 3T on hyvä muistaa, koska nyt on muodissa 3 pointtia. Kyllä, kyllä. Tunne, tuttuus, tahdistuminen ja oppimisen saralla uteliaisuus. Hienoa. Hei, kiitoksia oikein paljon tästä haastattelusta. Kiitos. Erittäin mielenkiintoista pohdittavaa meille kaikille tiimeissämme. Laita Railers Play seurantaan näkemyksellisiä vieraita ja asiaa muun muassa energiamurroksesta, uudistuvasta teollisuudesta, kestävistä yhteiskunnista ja oppimisesta.